Hyvää huomenta YouTube. Nyt ois... Mikähän päivä tänään on? Todennäköisesti keskiviikko, mä oon sekaisin päivissä. Tulin eilen Savosta, joo tänään on keskiviikko. Ja tänään olisi tuplatreeni, eilen en kerännyt tekemään selkää, niin mä teen tänään aamulla selän ja iltapäivällä sitten takareet ja pakarat. Ja aamureenissä katsotaan mitä keksitään Giant Jettiä taas selälle. Nyt koitan tehdä molemmat puolet yhtä aikaa. Viimeksi tein eri aikaa nuo puolet, niin nyt koitan löytää liikkeet, jossa pystyisi kaikki tekemään yhtä aikaa, niin se rinki ei vennyt niin pitkäksi. Ja joo. Hiukan väsyttää toi ajoreissu 6 tuntia ja tänään olisi toi high day, eli olisi ruokaa reilusti sitten enemmän kuin tuplatreenitkin ja muutenkin en ole pitänyt pitkää aikaa. Normaalisti mä suunnittelen aika tarkkaan, lasken ne. Nyt en ole laskenut yhtään, niin tänään saattaa olla semmoinen päivä, että syön hiilaria mahdollisimman paljon. Mutta katsotaan mitä siihen keksitään. Mä ehkä kuvaan nekin. Mulla on tosi vähän tässä akkua taas jäljellä, vaikka mä latasin tän niin kuin ennen Savon lähtöä, mutta tää on purkanut tuota akkua itsestään vissiin niin kuin kylmässä. Mutta mä koitan saada tän tuossa toimistolla latautua, niin sais kuvattua sitten kaiken. Mulla ei oo USB-C:tä siellä, tähänkään USB-C, niin ei oo itsellä siinä, mutta varmasti jollain saattaa vaikka ollakin semmonen jota se sitten latautuu hetkeksi siihen, niin saatais kuvattua nuo ruuatkin. Nyt mä lähden tässä ajamaan tonne toimistolle ja sitten mennään reenaamaan ensimmäinen reeni. Versupistosta. Yes. Niin, nyt ollaan taas reenillä ja jalkareeniä, tai itse asiassa sama reeni kuin viimeksi kuvattu, mutta kuvataan nyt uudelleen ja selitellään vähän enemmän. Ekana tossa reisiojennus ja koitan tehdä mahdollisimman pitkällä liikeroilla tuota venytyksestä, saadaan tuohon ulko-osaankin sitä rasitusta. No niin, toista päivän ruisleivillä nyt full stacki. Nyt se pitää tehdä sitten kun on uhottu, vähän niin kuin minä teen Cooperi. Hyvä.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja sieltä. Yes. Helppo. Kai mä pysyn. Niin, tällä pitää puristaa tällä vähän. Oli vähän vaikea. Joo, drop set. Hyviä toistoja vaan. Puristamalla ja sit suoriksi. Kolme vielä. 1. 3. 8 hyvä. 8. Tää valikoin 8. Ai perkele. Ai vittu kun venyttää koreita. Ja 8 pois. Vauhti pois. 4. 5. Vielä. Vittu. Se tuntui reissä. Huhhuh. Sitten on hyvä kyykkä. Siitä on hyvä lähteä kyykkä, kun vähän on voimia pelattu poikki. SSP-kyykky. Joo, mäkin että onko se tanko edes oikeinpäin tällä hetkellä? Tai se on. Mä en kattonut sitä. Tuntui nyt huteralle. Täällä kikkaillaan tommosella tankoviritelmällä vielä. Minä en kyllä tommosiin lähde mukaan, mutta tällä pystyy kyllä aivan pystyssä tekemään syvän ton kyykyn. Se on kyllä... Minä en osaa. Raus. Easy. Ei ruveta häsläämään. Hyvä biisikki! Siinä tultiin jo töitä. Huhhuh. Mä tuntunen kyllä. Joutui työntää jo, ei se enää ollut supistelua tällä viikolla.
Sit tarkkana vaan. Rauhassa alas, kunnon jarru. Hyvä. Yes. Just no, samanlaista rauhassa. Jep. Hyvä. Hyvä. Huhhuh. Joo. Minä tein tossa SSP-kyykkyjä ja Koistin teki Hasselhoff-kyykkyjä ja mitä ne oli kun ne meiltä ne kyykyt? Hatfield-kyykkyjä, Hasselhoff. Hatfield Squad. Mielenkiintoisen näköinen ja leisi varmasti äärimmäisen tehokas, mutta kun minä oon tämmönen vanhoihin tapoihin kangistunut, niin... Ja... Niin. Mutta tehokkaita molemmat. Hikivirta ja treenit on ihan loppuja. Se on se teillä. 102. Niin. No joo. No joo, se on kyllä tosta. Ottaako se 50 varteen vai 110 varteen? No niin, otetaanhan poikkeen tässä. Kymppi poikkeen. Se on se ennätys tällä. Oh, otetaan vielä. Jep. No, se oli ennätys. No. Ei kun niin se on jo. Niin lähellä ollaan joo. 12 tolla niin. Ensi viikolla ottaa 2. No niin, kuvaan tästä vielä lyhyen selityspätkän, kun tässä ei hirveästi puhetta ollut tässä jaksossa. Niin mulla pari reeniä jäi välistä kuvaamatta, kun loppu akku tosissaan siinä ensimmäisessä reenissä, sitten loppu kamerasta ja sitten loppu vielä mikistä, niin en saanut ladattua niitä molempia. Sitten toisessa reenissä kävi sopivasti sellainen, että unohdin ottaa laitteen mukaan, jätin sen siihen lataukseen sitten, niin sitten se jäi se toinen reeni kuvaamatta. Mutta nyt on jalkareeni kuvattu ja tässä korkille heittelen samalla apinaa, että se oli pitkä päivä tänään. Pitkä päivä tänään yksin. Oltiin tuolla Matiaksen kultajuhlissa kakkukahveilla ja siellä julkaistiin se dokkari eka jaksokin ja minäkin pyörähän siellä käykähän kattoo, siinä näkee, että oli sitä joskus sitä lihasmassaa vähän enemmän mitä tällä hetkellä, mutta joo, ei jalkaprojekti jatkuu ja nyt on semmoinen mielenkiintoinen juttu, mitä en ehkä halua sanoa tänne, mutta tuossa pienessä humalapäissäni luppailin tuossa, että minäkin juoksen 2,5 tonnia Cooperissa. Tarkoitushan ei ollut siinä, että mä juoksin sen nyt, vaan jos mä reenaisin juoksemista, niin mä juoksin sen 2,5 tonnia. Mä kuitenkin painan yli 110 kiloa ja olen juossut viimeksi 2016 ja silloinkin juoksi korkin perässä, kun se karkas, niin sen jälkeen on juoksuaskelia ottanut. Niin sunnuntaina sitten pitäisi nyt olevinaan juosta se Cooperi. Mä en voi ajatella, että mä en juokse sitä 2,5 tonnia. Jos mä niin tässä vaiheessa sanon, että mä en juokse sitä, niin se on 100 varma, että mä en juokse sitä, mulla pää loppuu ainakin kesken, jos ei kroppaa. Niin mun pitää nyt ruveta psyykkaa tässä itteeni, että mä juoksen sen 2,5 tonnia sunnuntaina. Nyt on perjantai ja
mä tein jalat tänään, että sekä ei varmaan ole mikään fiksun veto, että ylihuomenna on se pahin päivä Domsella, niin lähtee niillä sitten juoksemaan tonne Cooperin testiä täysillä, mutta se on vain 12 minuuttia, että eihän se nyt 12 minuuttia voi hyvin kova suoritus olla. Että se on, kun 2 tonnia satana kävelee kukaan vaan. Mutta ei tuossa laskin, niin se olisi 6 kierrosta ja vähän rapia, että se saa se juostua, niin se olisi 6 niin kuin kovaa liikettä putkeen, eli se on periaatteessa giant setti. 1 giant setti jalkoja pitää tehdä tuossa sunnuntaina, niin kyllä nyt aina yhden semmoisen höpö jutu tekee, kun eihän se ole vastustakaan muutoksessa 110 kiloa reilu, mitä mä painan. Mutta semmoinen tuli lupailtua ja se käydään tuossa Koissin kanssa juoksemassa. Laittakaa kommentteihin arvauksia, paljonko minä juoksen. Ja selviäänkö hengissä, tuleeko sydänkohtaus vai pettääkö paikat, mitenkä mulle käy. Laittakaa kommenttia ja antakaa videolle tykkäyksiä ja saa kommentoida muutenkin. Nyt on vähän lyhyempi video ja Korki on hermona. Mulla ei ole itse asiassa mikki edes kiinni nyt tässä laitteessa, että näköjään unohtu sekin. Toivottavasti äänenlaatu on edes siedettävä. Mutta tuommoissa toi Korki pöhisee, kun se pitää saada apinaa heiteltyä, kun se oli pitkä päivä tosissaan yksi. Mutta joo, pidemmittä puheitta. Tässä tämmönen lyhykäisempi jakso. Näette vähän reeniä taas. Se tuli kiire siinä, kun tuli taas asiakkaita, niin sinne jäi nyt koukistus tekemättä, mutta se itse asiassa haittaa, koska mä tein aika rankat takareisreenit siinä keskiviikkona. Ja tänään oli perjantaina kolmas jalkareeni, niin aika hakatut on jalat tältä viikkoa. Nyt viikonloppuna olisi tarkoitus ollut palautella niitä jalkoja, mutta se Cooperin testi, niin voi olla, että maanantaina pidän ekstra levon noista jaloista, katsoa kuinka pahan tilttiin ne menee siitä juoksemisesta, mutta huomenna aamuna olisi tarkoitus käydä pumppaamassa hiukan käsiä. En tiedä, haluatteko te nähdä sitä, laittakaa siitäkin tuohon viestiä, haluatteko te nähdä noita yläkropan reenejä, koska ne on aikamoista räpeilystä nyt, että sitä 5 kiloa saan käyttää ja mä teen sitä triplasarjoja tai vastaavaa, että jos te haluatte niitä nähdä, niin mä teen teille niitä kuvaan, mutta tällä hetkellä niissä ei hirveästi oikeasti nähtävää ole minun mielestä. Jotain pientä vinkkiä ehkä tekniikan ja tämmöisten suhteen. Mutta joo, mä rupean jatkaa Korkin kanssa touhuumista tässä ja laitan tämän videon sitten tänne. Pitäisikö mun näyttää toi Korki? Kovaski, katsopa tänne kamerassa. Niin. Mulla on täällä kaikki kaapiovet ja kaikki auki on nyt. Tässä on reissussa. Se saa Savossa tosissaan, niin pitäisi nyt järkätä tää kämppäkin tässä vielä asuttavaan kuntoon. Mutta joo, toivottavasti tykkäätte videosta ja antakaa tykkäyksiä ja kommentteja ja palataan taas seuraavassa.